Miksi et sä itse tule, jos sulla on joku paperi mukaan? Mulla on, niin, mulla on vähän muita bisneksiä just nyt päällä. Mutta mä liityn mies vahvuuteen, kato heti, kun pääsen. Pääsen. Matti, hei. Kyllähän sä tiedät, että sä voit muhun luottaa. Eikö niin? Kuka on sun paras kaveri? Aina ollut. Sä oot aina voinut muhun luottaa. Kuka on sun paras kaveri? Nikke. Nikke on sun paras kaveri ja se on minä. Ja kuuntele, mä puhun sulle nyt tästä näin. Mä puhun tosissani tästä. Se on, tää on, hei, mä oon rehellinen kaveri. Eikö niin? Sun kaveri. Kato tästä, joo, kato tästä tulee tota niin, nettoa niin paljon, että lompsasta nepparit irtoaa.